Moi! Tervetuloa takaisin mun kanavalle. Mä kysyin tuolla Instagramissa, joo mennään suoraan asiaan. Kysyin tuolla Instagramissa about kuukausi sitten, että haluaisitteko te jonkunnäköisen arvostelun näistä mineraalimeikeistä, mitkä tulee tuolla lehtitilausten mukana. Ja mä oon nähnyt näitä lehtitilauksissa semmosissa kuin esimerkiksi Demia, muistaakseni Costume, Elle lehdessä. Ja mä sain tän Elle lehden mukana, joo. Elikkä nää tuli sitä kautta. Ja nyt mä sitten näyttäisin teille tämmösen nopsan pienen videon siitä, että haluatteko te nämä vai haluatteko te jotain muuta, jos niitä vaihtoehtoja siellä on. Elikkä tässähän tulee mukana tosiaan tää mineraalipuuteri kaikille ihotyypeille. Ja sitten on Mineral Rouge, elikkä tää on tämmönen ruusuinen hehku, poskipuna. Sitten on shimmerinen irtoluomiväri. Ja sitten on myös toinen, eli siellä on valkoinen ja sitten tämmöinen vähän niin kuin aito kulta värinen. Niin, siihen tulee mukana myös harja. Ja niin kuin näette, niin tätä on käytetty. Se kimaltelee kivasti. Ja tästä puuterista. Ensinnäkin nämä kaikki, muistaakseni, on sellaisia, joo, näitä ei ole testattu eläimillä, mikä on tosi, tosi hyvä juttu. Mutta tämä puuteri, tämä ei todellakaan ole mikään niin kuin pohja sun kasvoille. Eli tämä ei ole mikään meikkipuuteri eikä tällainen, vaan tämä on hyvin, hyvin kimalteleva. Ja kun mä näytän teille, miten kimalteleva, niin halleluja. Okei, tämä näyttää tässä epäilyttävän mattapintaiselta, mutta älkää uskoko silmiänne. Elikkä mä otan pikkasen tähän harjaan. Anteeksi, sutiin. Pikkasen mä otin sieltä ihan järkyttävän paljon. Pistetään pikkasen pois. Eli tässä on mun käsi. Ja tämä on Niinan käsi ilman mitään muuta. Ja sitten pistetään tuota puuteria siihen. Okei. Ja sitten. Näettekö, miten ihanan kiiltävä iho siitä tulee? Elikkä tämä ystävämme on highlighteri. Tämä ei todellakaan ole mikään puuteri, mitä pistetään ympäri naamaa. Ei. Mä yritin miettiä, ellet sä sitten halua, mutta ei ole mitään syytä haluta, että koko naama on kiiltävä. Eli mihin mä käytän tätä kaveria on tosiaan highlightia. Mulla on tätä täällä alla tälläkin hetkellä, jos huomaatte. Ja tää jotenkin sopii tosi hyvin, koska se ei ole kultainen, se ei ole valkoinen, vaan siihen tulee sellainen tosi, tosi kiva hehku tohon poskipäille. Joskus mä laitan jopa tohon otsan keskustalle silloin, kun ei ole lämmin päivä, koska mä en halua olla sen näköinen, kun mä olisin ollut jossain ei-suihkussa. Mutta siis tästä ihan pelkästään tämän takia mä tilaisin tämän, jos te tätä mietitte, koska highlighterina tää on ihan huippu. Mä tykkään ihan kovasti. Okei, sitten päästään tähän poskipunaan. Elikkä, niin kuin näette, mä oon käyttänyt tätä huomattavasti vähemmän. Tehäs. Mulla on sormissa yhtä kaveria. Tosi halvat kuoret, elikkä siis sitten kun näitä suljetaan, niin nää saa sulkea todellakin niin kuin varovasti. Elikkä tämä on todella, todella kiiltävä. Elikkä tästä saa semmoisen kunnon kiiltävän. Ja mäpä näytän tosta.
kuten näette, niin kiiltää kivasti tuolla auringossa. Eli tämä on semmoinen, nyt mä pistän tämän vähän niin kuin tuon toisen kiiltävän päälle, mutta jotta te pikkasen näette sitä. Eli tämä on hyvin, hyvin vaalea. Tässä on semmoinen niin kuin persikkainen. Eli tässä on ihan selvä tämmöinen persikkainen hohto. Siinä on semmoista pientä ruusun sävyä, mutta aika semmoinen niin kuin persikkaisen pinkki. Tosi kaunis, mutta sit jos sä käytät tätä poskipunaa, niin sun ei oikeesti tarvitse käyttää enää highlighteria, että tämä hoitaa sen homman, eli älä käytä näitä kahta yhdessä. Sitten me päästään näihin pikkasiin luomiväreihin. Otetaan toi valkoinen eka. Näitä mä en oo oikeastaan käyttänyt kuin ihan vähän, sen on tosi puhtaan näköisiäkin. Tää on valkoinen ja täältä saa oikeastaan vähän niinku onkii sitä tavaraa. Kai se niinku saa tiputeltua tuohon kannelle ja sitten otettua siitä. Ja jospa mä näyttäisin vaikka tähän, minkälainen siellä on tuo väri. Eli se on tommonen hyvin hopean valkoinen. Ja sitä sieltä kun se on irtoa ja se on näin hileisen kimalteista, vaikka se hile on pientä, mutta sitä on siellä tosi paljon, niin no jaa. Mä en itse tykkää siitä, että ollaan näin kiiltävässä, ellei tää oo sitten just niinku semmosen cut crease valkomusta monokroomisen silmäluukin. Nyt mä haluan tehdä sen. Okei. Hyvä, sille löytyy käyttöä. Sehän on hyvä juttu. Sitten täältä otetaan pikkasen. Ja tämä kaveri oli mun mielestä niin kuin näistä kahdesta ehdottomasti se nätimpi. Mutta näette. Eli tuossa vähän paksumpi kerros. Mun mielestä tämä kaveri pysyy huomattavasti paremmin tämmöisessä niin kuin tiukemmassa kasassa kuin tuo valkoinen, joka vähän niin kuin helpommin lähtee omille teillensä. Ja tämän kanssa homman nimi on se, että sulla pitää olla just niin kuin joku Macking Fix Plus tai joku muu, joka kiinnittää sitä hieman, koska tällä kun lähtee sörkkimään ihan vaan, että laitat sitä luomille, niin se on niin joka puolella. Halleluja, ei kivaa. Eli aina pitää käyttää jotain semmoista, mikä pikkasen kiinnittää. Mä oon nyt niin kimalteinen, herranen aika. Eli tämä oli tässä. Ja mä sanoisin, että tämä on kyllä ihan mukava lahja lehden mukana. Eli teille, jotka tästä kyseli, niin ihan suosittelisin ja oikeastaan suosittelisin pelkästään tämän kaverin takia, koska tää on ihana highlighteri. Mut toisiksi parhaana on tietysti sitten tää poskipuna ja se on niinku semmonen hyvin tyttömäinen, mut semmonen kiiltävä. Eli suosittelen. Kannattaa ehdottomasti kokeilla, jos tykkäät meikistä ja sulla on muutamia sellaisia ehkä sä etsit jotain highlighteria tai tällaista, niin tää on ihan hyvä kokeiluversio. Mut sitten toisaalta, jos on esimerkiksi, että haluatko tämän setin, mitä ne sanoi, että arvo oli 49 euroa, vai haluatko tän Guessin laukun? Guessin laukku. Ok. Guessin laukku. You know. Okei, elikkä tää oli tässä. Mä pidin tän videon lyhyenä ihan teitä varten, jotta te ette tylsisty. Ja mä harjoittelen pitämään mun videoita lyhyenä, joten nyt susuppuu. Ja tuppa seuraa mua somessa. Mä oon siellä Instagramissa, Twitterissä, Facebookissa, Google Plusissa. Nykyään jopa Snapchatissa, joka on mulle ihan uusi
Mä oon siellä tosiaan, mä en oo edes varma, että kumpi mä oon. Onks mä Meikki Baby vai onks mä Nina Baby? Kummalla sitä etsitään? Mä en tiedä. Varmaan sillä Meikki Babyllä. Mut lähdetään sieltä. Ja mä tosiaan pistän linkit tonne alas tietysti, että mistä mua löytää. Et sit kun täällä videopäivissä on näitä taukoja, niin jutellaan somessa. Tulkaa vaan juttelemaan mun kanssa sinne. Okei. Mä lopetan, koska mä haluaisin pitää tämän pyönä. Eiks vaan? Alright. Nähdään ensi videossa. Moi moi!